Ay, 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 ay. Puhelimen ääniä vähän hiljemmalle. Pakko sanoa, että nyt tulee hyviä muistoja. Graphics, resolutio. Se on ihan se. Overscan, ei. Siis nyt niinku oikeesti, nyt tulee niin hyviä muistoja, että... Te Lunatic Gamer-kanavalla pelatte Octodadia. Niin, miksi ette Foxy Flocker-kanavalla pelata? Foxy menee, eiku, niin. Foxy menee häihin. Otsikkona on siis Foxy mustekalana. Oh no. But what on earth is keeping him? Mr. Groom, the wedding is starting. Are you ready? You're not even dressed. Make yourself presentable. She's waiting for you. Miten ihmiset ei reagoi, että mä oon ihan erilainen kuin ne. Ui, ui, ui. Ja oikeesti. Sori, mä en pelaa tabletilla. Silti. Huhhuh. Remote questions. Ota noistakin. Dropataan toi tonne jonnekin. Ja tää tonne jonnekin varmaan. Ja avain. Laske sen. Mä en oikeesti muista yhtään mitään, niinku, mitä tässä niinku, pitää tehdä. Yhtään sit spoilauksia en halua kuulla. Onko selvä? On, hyvä. Siis enhän nyt siellä minnekään periseeseen tunkeen sitä avainta, kun se pitäis niinku tunkea niinku tohon seinään kiinni. Sillä just oi. Ja sit toinen. Noin. Droppais se avain. Me ei varmaankaan niin tarvitse. Selvä. Lähdetäänkö me kävelemään vai? Juhä? Joo. Noin. Hei. Otapas kuule se. Hyvä. 1/3. Mielenkiintoista. Ota ovi. Et sä nyt sitä kukkasta. Mä tiedän kuinka paljon sä kaipaat kukkasia, mutta... Sulla on häät menossa. Find where you tux. My outfit. Sotketaan vähän paikkoja. Tää on Foxin hat. Foxin hat tulee näyttää just tältä. Oi, mitä? Vähän nyt. Mikä toi ovi on? Mikä tää on? Onks tää ydinpommi? Oi. Hyvät bileet. Wuhuu. Foxy, ole se päätähti. Wuhuu. Vittu, toi on ihan vammasta. No joo, ei vaan. Viimeksi eilen yöllä katsoin Octodadista pieniä videoita, mutta siis ne ei ollut mitään niinku tähän story-peliin niinku liittyy. Onko tossa on vai? On. Oli vaan vähän niinku niitä lisäosia, DLC:tä, mitä tässä oli, mutta kummiski. Jokainen täältä rusetti. Jos hiukka kietitään. Mene sieltä. Sä et oo niin bulleroinen, että... Uhu. Se lenti. Hetkinen, mitäs toi? Vai onks se... Ah, se on toi mustekala. Mä ajattelin, Aha. Pautii. Rusetti täytyy etsiä, mutta katsotaan nyt ensin täältä. Päästä menee. Ei päästä. Fuck. Okei, katsokaa. Speedrun. Mikä? Spakaatilla kävelee. Ui. Sinne meni papin kirja. Luetaan sitä tätä. Noniin. Hyvät kansalaiset. Ei vittu. Nostos. Wow.
noin, nostetaan käsi ilmaan ja huudetaan. Foxy! Ei huudeta. Ei saa huuta. Koskaan ei saa huuta. Paskutaan tää. Pystytäänkö me paskuttaa? Pystyt. Missä se rusetti on? Ei. Missä se rusetti on? Rusetti. Onko se täällä? Meneekö se nyt tänne? Hetkinen, rusetti. Nyt jää sinne jumiin. Missä se rusetti on? Pitääkö mä aloittaa tätä peli uusiksi? Missä? Ei ku. Onko se toi? Ei. Tää on lahja. Mennään taakse päin sitten. Entiköhän se tänne jonnekin? Ei. Ei se tuokaan voi olla. Ei ainakaan mun järjen mukaan voi olla. Ei ku hei, tossa se on. Tossa. Tässä me laitetaan tää sun päälle. Eikö se? Hui! Hei, nyt tuli ihan oikea suunta. Noin. Tuolla mäkin laitan aina tuolla hei rusetit. Get past of the hall door. Alright. Mitäs sitten? Alkaa hällä sormella. Tarvitaan aivan tosta. Noo. Mikä formaatti on? Täytyy tässä kävellä tällä ihan niinku normaalisti. Joo, podcast on toiminut. Get to the couple. Leave kids here. Alright. Herra Jeesus, kuinka paljon. Hei, hattu. Ota se. Ota se pirkeleen hattu sun päälle. Miks tää on näin hemmeti, vaan tää on aina kun mä oon mustekalo. No, hyvä. Walk down the ice line. Sweating through his suit. Don't listen to them, honey. They're just fidgety from waiting. You're doing great. Maybe his parents lost their invites. Speed run. En pysty tekemään speedrunia. Ite te tungette näitä satana malia, voi te mä juoksen nyt. Noin. Tuolla mäkin menen sit häihin. Where is the best man? Onks mun best mani? No, mä en tiennykään. No, jäädä tuohon. Where is really the ring? Hei, onks tos piano? Me ei voida tietenkään koskea siihen. Onks se täällä? On, se on tuolla. Mä näen se. Mä en tiedä miksi sormus on tuolla, mutta... No jaa. Ei. No se ei perkele nyt. Ei. Siirrä se nyt jonnekin. Noin. Mä tuun. Mitä vittu? Mä tuun. So handsome. Voi kiitos. No odotan nyt hetki. Pikku hetki. Noin, katsokaa. Anteeksi, joo, mä lopetan. Oh, söpö pari.
Mä en tiedä, onks... Young Horses. Onks tää se alku? Siitä läpi. Siitä. Katsokaa nää tanssimovit, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Siitä läpi. Oh yeah, katsokaa, tonne vie, ei keritty. Boom! Heidän. Ja. Jonnekin, tosta teistä. No. Huhhuh. Aikamoista häät oli. Oi voi. Mitä? Get to the kitchen. Onko pakko? Tää on tätä orkielämää nyt tehdä itten jälkeen. Oho. No. Hetkinen, onks meillä muksuja? Wow. Hei, kello on 2 yhällä. Antakaa mun nukkuu. Kello on oikeesti 2 yhällä. Ja mut käskytään keittiöön. Oho. Mennään sitten. I'm coming. Onks meillä muksuja? Miten? Mommy? Yeah. Can I borrow your flashlight later tonight? Why? If you put your finger over it and turn it on, you can see your finger bone. Awesome. Awesome. Mä tiedän yhden tyypin, joka sanoo awesome. Dad, se on verrasta. Are we gonna build a tree castle this summer? Kattokaa, tuoli meni vielä oikeinpäin. Mennäs tonne oven taakse. Mikä tuoli? Joo, on. Totta kai. Miten kukaan ei tiennyt, että tää on mustekala? Where do rainbows come from? Tää. Oh, where do flowers come from? Siis mitä nää... Mitä mä pystyn niinku kommunikoida noin? No niin. Jaha, ei siihen tuu. Onko tässä selittely? Tää sä selität. Mennään takaisin pehkuihin. Okei, kiitos kun katsoitte tämän videon. Me nähdään ensi Octodad-videoissa. Tästä tulee oikein läpipelua. Te Foxy Fokker kiittää ja kuittaa ja se on moi!